Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa. GTA 5 kakkapökylän pari. Minun nimeni on Franklin. Minä olen tummaihoinen mies. Tässä on minun autoni. Lähdetäänkö kahdestaan ajelulle? Kahdestaan? Niin, sinähän olet mukana, etkö olekin? Mitä, etkö saakka mukana? Missä sinä olet? No ei se haittaa. Lähdetään kohti S-kirjainta. Oletteko te koskaan nähneet S-kirjainta? Kiintoisaa. Minäkään en ole koskaan nähnyt S-kirjainta. Autolla ajellaan varovasti, jotta kaatuis kallis lasti. Apua, minun autoni pyörii ja kaareutuu ympäri ämpäri maailma. Näettekö te tuon hirvittävän varjon? Ettekö ole koskaan nähneet varjoa? Kiintoisaa. Hei, mennään asekauppaan. Sinnehän me haluamme. Hei, saanko mä tulla käymään? Hyvää päivää, minun nimeni on Franklin, mä tulin ostoksi. Hei! Hei! Oi! Kiitos kun katsoit. Hyvästi. Autolla ajellaan varomattomasti. Ehkäpä kaatuis mun kallis lasti. Ja silleesti mennä. Ajellaan aina ja... Vähän tästä, anteeksi Bumblebeat sun muut, meinaa mene sen tästä. Minä sen tästä, minä en osata suomea, mutta ei saa hattä. Simeoni, minä tulla sinun luoksesi, jos ei sinun ole vaan kelpaampi. La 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 la. On mulla kakkaa pökylä. Apua, herra pieksut, minähän törmään seinään. Mihin mun pitää mennä? Hei, Simoleon. Me jätetään auto tähän. Simoleon, missä sinä olet? Simo, hei, Simo, ootko sä täällä? Simo, hei, anteeks, oletteko nähneet Simoa? Oletteko nähneet Simoa? Vastatkaa minulle! Minä et minulta karkaa, minä olen Franklin suuri! Ai, minä kaaduin. Missä sä oot? Odota, älä jätä. Fuck, niin sinä et minulta karkaa. Minä, minulla ei pystyä. Oh shit. Onko poliisit tulla hakemaan minut? Äkkiä karkuun. Ei, ne tulee. Äkkiä karkuun. Älkää koskeko, please. Minä olen vain viaton pieni mies. Takee, kun minä menen tätä seinää pitkin. No, Franklin, sä oot tommonen sakeli idiootti. Noniin, ei! Ai. Hyvästi, kiitos kun katsoit. Voi saakeli jumalusta, kun minä onko vaan kuolemaan. Miksi minä kuolen aina omatulle? Juman kautta. Nyt mä menetin mun rekan, kun se jäi sinne S-Marketin pihalle. Tupla afronainen! Anteeks, saaks mä lainata siu autos? Minulla on vähän kiire S-Markettiin. Terve! Saanko minä juua alkomaholia? Koko rahalla. Pistä Simeonin piikkiin, joo. Kiitos. Saisinko minä vielä lisää kiitoksia? Anna tänne! Tänne sitä lisää, kuule mitä tahto juu? Mutta hyvä saakeli. Turpakin. Erittäin hyvä. Saisinko minä vielä lisää? Et varmana saa. Turpaa kiinni. Tänne sitä. Anna se. No joo, jäkää. Joo, kaikki hyvin, kaikki. Hienoa. Vähän alkaa silmissä sumennee, mutta ei se haittaa. Anna nyt vielä lisää, kun anna tulla. Ei enää, ei kelpaa. Tänne sitä juota. Last one, okay? Anteeks. Olinpas minä hienon näköinen. Minä muutan muotoani. Kun minä olin humalassa, minä muutan muotoani. Kuka täällä oikein pälpät? Kaikki hyvin, ei mitään hättä. Eikö... Saakeli! Minä... Te olette rasisteja. Hei, ei kannata olla täällä enää. Täällä on rasistista väkeä. Oi joo. Rasisteja kaikki. Minulle ei annettu juotavaa. Minä menen kertoo Portsalille asiasta. Terve! Miksei mulle annettu juotavaa, saakeli? Rasisti! Minä vihaan rasiste. Mitä? Joko se humala meni ohi? No ei kauaa kestänyt se. Oh, poliisit ovat vihaisia. Täytyy äkkiä lähteä Simeonin luokse. Hei, mitä Simeon tietää? Good to see you. Good to see you. Hold me.
working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month. Huh? Mitä? Anyway, congratulations. Congratulations. Yeah, me, Lamar, your Lamar. Nephew Sasha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes. Niin sakeli. You tell me exactly what you want and I will very carefully explain to you why it cannot be. What? These repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together, I never had a black son. But if I did, I want him to be just like you. Jaha, lämäri! Joo, mä oon lämäri, mä oon kaikkein paras täällä, mitä kuuluu, hei. Has been awarded employee of the month. Mitä helvetti? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get us. Fuck this employee of the month shit, man. When mä halusin olla, kuukauden työntekijä, shakkeli. I take no prisoners. I go hard doing this shit, big dog. Nyt kyllä, nyt meni tunteen siellä määrillä, nyt meni tunteen. Hey, maybe next month, huh? Fuck next month, Simi. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made a payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His Vespucci name Beach. Is Esteban Jimenez. Esteban Jimenez. Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Fuck you and come on. Voi lämäri raukka. Lämäri, lämäri, hämäri. Hämäri, lämäri. Vespucci. Vespucci. Hei, otetaan täältä. Katsopas lämäri. Mä löysin hyvän auton. Tuustyttö kyytti. Pois edestäni! Minä yritän ajaa autolla! Oi, anteeksi. Anteeksi. Autolla ajellaan varo vasti. Jopa kaatuisi kakkalasti. Täh, matkeksi semmo. Ai, ai! Perhana, viekö pois tieltä? Hyvä on, minä menen. La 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 la. Mitä sinä oikein selität sinne? Brum, brum. Fuck you! Fuck you! Okei. No niin, mennäänpäs nyt eteenpäin. Rum rum. Oi oi oi, kävi kipiä. Kävi hirviä kipiä. Bumblebee. Moi Bumblebee. Bumblebee odota. No mene sitten. Perillä ollaan. Ei olla perillä äkkiä. Nyt liikkumaan. Minä olen sohvan keisari. Seuraa lämäriä. Mihin me ollaan menossa, lämäri? Odota, lämäri. Älä jätä minua. Hei! No mitä asiaa? Hey, what's up, homie? You alright? No, away from me! We're for sample agents! Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga. Drunk ass nigga! Wake up! You're in the road! Ta-da! Move over, we ain't trying to rile these fools. Can't you see we're driving here, Bolio? Bolio? I think this guy needs his ears cleaned out. Haista kakka. You want me to break you off some of this shit or what? Lämäri, mihin me ollaan menossa? Lämärson, onks tää meidän auto? Tääkö me otetaan? Onks tää meidän? Eiks me otetakaan tätä?
Haista pylly. Vessaan, sinne vaan. Oi, kävi kipiä. Kissoja. Kissoja, odotakin säännölle pois. Kissa, tule takaisin. Kissa, odota minua. Kissa! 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 Okei, ei noin saa tehdä. Sertse garages. Poist. Mitä? Oho. The cops were alerted. No, justhan minä löin tuolta. En nyt heti voinut huomata tätä. Yritetään uudestaan. Ehkä me vielä jonain päivänä onnistumme. No voi saakeli. Okei. Kukkuu. No oho, täältähän löytyi. Hei, täältä löytyy suojaliivit. Noni. Excellent. No mitäs täältä löytyy? Talli numero 2. No parking. Mitä tekee tallilla, johon ei voi parkkeera? What? Tämähän on tukittu koko tie. Entäs tämä sitten? Avaa. Hyvää päivää. Mitä? Ei täällä on mit. Oh, kuka tulee? Hola, amigos. Haluut sä turpaas? Oh, lämäri! Noin ei saa tehdä! Hei, mullekin on pistä. Oi! Tapellaanko? Minä voitin. Haluut sä turpaas? Minä voitin taistelun tämän hirmuisen. Sinä siellä kuolit pois. Ei, älkää ampuko minua. Minä tapan kaikki. Mitä? Eikö tuolla uusi? Mä luulen, että se selvisi hengissä. Ei se selvinnyt. What the fuck, jätkä? Mitä me oikein tuumaan? Taakeli. Sinne meni! Eihän tää mä hoidan tällä määrin. Ei mitään hätää, kato. Kato tällä määrin tätä temppua. Meidän täytyy yllättää. Täytyy yllättää se. Kato lämäri, kato! Lämäri, kato! Kato! Oi, mitä se tapahtui? En tiedä mitä tapahtui. Onneksi mulla on suojaliivit. Eihän mä oon menettänyt sitä enkään, kun on suojaliivit. Oh shit. Man, this is fucking crazy. Get a bike. Get the bike. Ai mun pitää toi nimenomainen bike saada. Hyvä on, otetaan se. Vahtia. Pois edestä! Älä tule eteen! Minä haluan napata tuon auton. Paikin, pyörän, vehkeen, läpsyttimen. Turpa kiinni. Kyllä me se kiinni saadaan. Tänään kiinni saadaan kaikki tästä. No on hiljaa. Koko ajan lähestytään sitä. Onko sä lämäri hölmö vai onko sä superhölmö? Onko se tyhmä vai tyhmä rohkeita? Katsokas. Kumpi niistä? Kumpi se on näistä? Et se sinä ainakaan on. Etkä sinä. Sinä! Ai se kuoli jo, anteeksi. En mä tiedä, että se kuoli. Se kuoli nopeasti, otetaan sen rahat. Kiitos! Hei, sä meit mun auto! Lämäri, sä olet varas. Se vie sen Simeonille ja sanoo, että hei, kato mulle tämmönen hieno auto. Patsi mä otin sen Simeonin parkista, että se oli varmaan Simeonin auto. Rawr! On mulla... Ai, minun jalkani irtosi! Lämäri. Senkin psykopaatti. Juu, mä olen lämäri. Haluut sä turpaas? Mä lyön sua tohta turpaan, niin että tuntuu. Oon sä hiljaa sinne saakin. Meikä vejä tämän roskiksen kuule. Tää on nyt mun pyörä kuule, että se... Joo, moro. Senkin saakeli idiootti, anna sen takaisin!
Oi, mun auto on tuolla. Täydellistä! Olemme onnistuneet tehtävässä. Kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa jaksossa nimeltään Jaksoton jakso. Nää on mun kaikki. Kaikki kuolee. Apua, eihän mä tästä! Okei, joo, mä en osaa mitään te... Mitä? Okei, selvä. Kiitos ja hyvästi.